La izquierda, manco. Camión. Puede estar camión, ¿eh? No. Sí, creo que sí, ¿eh? Toma, buenísimo. Ese manager. En planta. Era bomba, ¿eh? Nice. Defusing the bomb. Nice shot. Thank you. Me gustaba. Estaba muy bien. And. Easy for ends, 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 dance. Put that upper belt, put that upper belt. Mainerist meitseri, haastaa legendaarisi. Nyt isos liigas niinku Roosberg, suomalais rättii. Maailmanluokan kaliberis, kaks lasi maitoja ja yks lasi piimää. Ei se kylväjä, ei se siittää. Natu paljusta kansi avataan. Pojat on tulos, torilla tavataan. Easy for ends, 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 ends. Putte upper belt, putte upper belt. Valmiina myllyttää, vihut valmiina hyllyttää. Piti mennä A, mut mentiinkin B. Nimikko, taktiikka, Aleksi B. Nuori osuja, Sergei jakaa. Hius tyylei vanhaan tapaa. X7 saitin luukottaa. Haastiks siis Miki pudottaa. Airia sitti pojas kentil, mut ei kanssa kripeli kentil. Kynäri kansa tietää ketkä on äijii. MC pistää ykkösel päihin. Easy for ends, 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 ends. Put the upper belt. Easy for ends, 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 ends. Put the upper belt, put the upper belt. Another one out of the hat and can make it more competitive for free. And Sergei's flank is fantastic. Look at the headshot. Tries to run forward and X7 will punish him. Alexi doesn't even allow him. Ants are all ready to rock and roll. Easy for ends, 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 ends. Put the upper belt.